eksemplus yksi, 8 plus 2, aiemmin kai luulin mahdottomaksi. 7 plus 3, 6 plus 4, 5 plus 5, ja vastaus on selvä. 10 parit kun painan mieleen, pääsen aina 10 yli. Laskut ei mene enää pieleen, kun opettelen ulkoa hyvin. 9 plus 1, 8 plus 2, aiemmin kai luulin mahdottomaksi. 7 plus 3, 6 plus 4, 5 plus 5, ja vastaus on selvä. 10 parit kun painan mieleen, pääsen aina 10 yli. Laskut ei mene enää pieleen, kun opettelen ulkoa hyvin. 9 plus 1, 8 plus 2, aiemmin kai luulin mahdottomaksi. 7 plus 3, 6 plus 4, 5 plus 5, ja vastaus on selvä. 10 parit kun painan mieleen, pääsen aina 10 yli. Laskut ei mene enää pieleen, kun opettelen ulkoa hyvin. 9 plus 1, 8 plus 2, aiemmin kai luulin mahdottomaksi. 7 plus 3, 6 plus 4, 5 plus 5, ja vastaus on selvä. 10 parit kun painan mieleen, pääsen aina 10 yli. Laskut ei mene enää pieleen, kun opettelen ulkoa hyvin. 9 plus 1, 8 plus 2, aiemmin kai luulin mahdottomaksi. 7 plus 3, 6 plus 4, 5 plus 5, ja vastaus on selvä. 10 parit kun painan mieleen, pääsen aina 10 yli. Laskut ei mene enää pieleen, kun opettelen ulkoa hyvin. 9 plus 1, 8 plus 2, aiemmin kai luulin mahdottomaksi. 7 plus 3, 6 plus 4, 5 plus 5, ja vastaus on selvä, 10.